Ihan täysin käymiset, no vittu sit, treena vittu sit. Oot sä valit, sättyy, no niin, vittu itä pyysit. Se ei tule, jos sä pyydät, vaan sinun täytyy käskeä sitä painoa. Eikä ole alentuva pikku rotta. Vittu! Jää! Huu! Jep! Saatana! Jep! Natu Timo! Vittu jää! Kuka ikinä sellainen satanen mikkihiiri kertoo science based? No jos se tietää kerta, miten sitä lihasta kasvatetaan, niin miksi sillä ihmisellä ei ole lihaksia? No mutta se ei ole steroideja. No niin, ihan tullut. Hyvää huomenta YouTube. Mä oon juuri herännyt. Aamutoimia ajattelin, että kokeillaan kuvaa. Tää on yleensä aika raks lähteä kuvaa, tiedätkö, heti aamusta, kun ei edes kahvia saa naamari. Mutta mun aamu alkaa sillä, että mä herään ihan ekana. Mä otan mun kilpirauhaslääkkeet, mikä kannattaa aina ottaa tyhjään mahaan. Kilpirauhasen vajaa toiminta, niin siihen mä otan lääkityksen. Elin aikoinaan joku 5 vuotta ilman kilpirauhaslääkitystä ja kävi jopa kehorakennuskilpailussa ilman vajalla kilpirauhasella. Sitten kun sain kilpirauhastasot normaaleiksi, niin mä huomasin, että jumalauta, tää on helppo pysyä kunnossa. Ja se on tällaista. Ja otin lääkkeet ja päästi koirat vapaaksi, heittelin niille palloa tuossa. Siellä ne riehuu. Ja tulin antamaan hevosille heinää. Eilen saatiin uusi hevoskontakti myös. Saadaan vähän enemmän heinää halvemmalla. Niin huomattiin, että perhana. Nythän tää hevosen ylläpito on 2 kertaa edullisempaa. On näyttää oikein tuolla jättiläisheinäpaali tuli tänne eilen, tollanen köntti. Siellä on Mimosa, meidän rescue-hevonen, ja Alice. Alice on vähän isompi. Silloin se on niinku papereilla ihan Mimosasta, ei ole mitään papereita olemassakaan. Se on vähän pienempi kokoinen. Huomasi sillä, kun me ratsastettiin Melissan kanssa, niin kun Mimosa, eli tämä pienempi hevonen, laukkas jo, niin Alice sitten niin kuin teppasteli. Eli se ei tarvinnut vielä juosta, koska se on niin paljon isompi. Että se hevosen koko vaikuttaa aika paljon ilmeisesti nopeuteen ja sen rytmitykseen. Mimosa, toi pienempi hevonen, toi rescue-hevonen, niin se on paremmin totteleva kyllä. Eli meillä on parempi yhteys siihen. Se tietää, että me ollaan pelastettu se ja se oli nälänhädässä mennessä kuolla ja siihen tuli sitten Lucifer vääntää paskaa. Niin se arvostaa meitä enemmän. Ja siihen on parempi yhteys. Alixen taas, niin sun kanssa me yritetään vähän työskennellä vielä niin. Kyllä se tottelee nyt niin kuin viime jaksossa näitte, mutta se vaatii vähän raippaa. Mut mä laittelen tässä hevosille heinät ja sitten aletaan veivaille aamupalaa. Pitäisi tänään vähän tehdä hevoshommia, siivoilla näitä hevosaitauksia. No mä tiedän, siellä on paskasta. Pohjamateriaali uupuu. Pohjamatsku loppui eilen ja eilen ei kerätty hakea lisää sitä puupölyä. Me käydään se hakee, kuvataan siitä vähän reissusta. Vähän näette, mitä kaikkea täytyy tehdä hevosen ylläpitoon. Sitten tänään tulisi vissinkin hevosen kengittäjä. Me oltu kengät irronnut, niin pitää kengittää hepat uudestaan. Sitten olisi tiedossa treenaamista, vähän boksaamista. Oli tässä vielä jotain muuta, eli kaiken näköistä touhumista olisi tänään tiedossa. Niin, ei se auta, kun halutaan hommi. Sitten kun heinät annettu, niin otan kotiin ja niin otan erilaisia lisäravinteita. Käydä vähän läpi, mitä mä nyt otan tällä hetkellä. Nyt mä saan uuden tämmösen kuin Extracto Reishi. Tää on sieniekstrakti. Tää auttaa mieleen, energiaan, nukkumiseen. Nää on tosi vahvoja. Sienet on taianomaisia. Sitten mun toinen sieniekstrakti, Cordyceps. Extracto Cordyceps. Mä siis sain nää eilen uusia. Tää vaikuttaa energiaan, hengitysteihin, lihasten palautumiseen sekä seksuaalisuuteen. Ja mä otin eilen tätä. Toi vaikuttaa ton seksuaalisuuteen kyllä, koska mulla oli vähän niinku, sekin kun mä otin tän, niin mulla on vähän niinku puoli heijari vähän niinku koko ajan. Tiedätkö, kun meinas koko ajan ottaa eteen. Mä niinku olin siellä illalla, mikä katsoin, mitä vittua, että tää on niinku koko ajan siellä niinku lähtövalmiudessa suoraan taisteluun, tiedätkö, toi alapää.
Niin, joo, ainakin vaikuttaa pumppeihin, koska jos se vaikuttaa alakerran verenkiertoon, niin se vaikuttaa kyllä hauisten verenkiertoon myöskin. Ja on siis jumalauta, kun tätä maistaa, niin on niin kuin vahvaa. Siis niin kuin saat sen god damn. Elikkä jotain nää tekee, mutta nää kaksi auttaa sitten mieleen, kehoon, verenkiertoon, palautumiseen, rauhoittumiseen myöskin, ajatuksiin, uniin. Vaikuttaa. Tuossa sanotaan, että pitäisi ottaa niin kuin aamulla tyhjään mahaan, mutta siinä on tosi paljon tuommoisia rauhoittavia yöefektejä. Että ehkä mä otan illalla toisen satsin sitä sitten. Sitten mä otan CLA:ta, eikä rasvahappoja. Mä otan yleensä termogeenisen pillerin, mulla on kaksi erilaista. Ja mitä mä yleensä haen näistä termogeenisistä, niin tässä on johimblee kofeiinia sekä synefriiniä. Synefriini on tosi kova, sanotaan energiaa. Johimblee polttaa rasvaa ja kofeiini tekee oma juttunsa. Mä vältän niitä, missä on vihreä teuutetta, älkää ottako vihreä teuutetta. Se on vitun vahvaa, se nostaa teidän maksa-arvoja. Se voi jossain pienessä määrin tehdä omaa efektiä, mutta se on vahvempaa ja rankempaa maksalle kuin dianabolit. Elikkä älkää ottako rasvan polttajia, jossa on vihreä teuutetta. Green tea extract. Välttäkää niitä. Sitten mulla on 5-HTP. Tää on niin kun, auttaa positiiviseen mielentilaan, vaikuttaa niin kun, hyvän olon hormonien tuotantoon. Eli kun mä teen joku lenkin, niin mä saan sitten enemmän hyvää oloa. Mä oon ahkeena töistä, mä oon ylpeämpi ja parempi, voivampi. Jes, vitsi, mulla on hyvä fiilis, tiedätkö? Eikä tää auttaa pitää mieltä positiivisena, jos te mietitään, niin miksi mä oon niin helvetin iloinen, positiivinen hymyilö koko ajan, niin I'm full of drugs, no ei, siis ravinteet kohdillaan. Ja nää kannattaa ottaa aina niin kuin nimenomaan aamulla tyhjään mahaan, paljon vettä. Sitten mä otan elektrolyyttejä. Mulla on Suomesta tuotu elektrolyyttejä, tällaisia deksaleita tällä hetkellä. Mä otan elektrolyyttejä, pienen määrän suolaa, vettä. Ja sitten mä lähden tekemään aamulenkkiä, aamukardioa, vatsalihaksia, kehonhuoltoa, venyttelyä. Hikoilen, nostan sykkeet ylös. Se on hyvä tapa aloittaa päivät. Verenkierto lähtee käyntiin. Tein jonkun harjoitteen, saatan harjoitella shadowboxingia tai jotain nyrkkelyttyä. Hyppynarua on tehnyt useana päivänä nytten aamuisin. Eli jotain niinku kardioa hengästyy, verenkierto lähtee käyntiin, aineenvaihdunta lähtee käyntiin, ruoansulatus lähtee käyntiin, termogeeniset efektit lähtee käyntiin kehossa. Kiva tapa aloittaa päivä, hyvän olon hormonit lähtee, jes, mahtavaa, mä saan treenata hikoilla näin. Eli noita lähtee sitten aamusta käyntiin, sit syödään aamupalat, sit otetaan multivitamiinit, sit mulla on tällainen lisäravinne, tämmönen kompleksi, joka auttaa sydämen hyvinvointiin. Tätä mä käytin aina kehorakennuskaudella ja niitä on vielä pikkusen jäljellä, mutta voisi käyttää vielä pikkusen. Tää auttaa myöskin kolesteroloihin ja verenkiertoon ja niin edespäin. Tässä on berberineä, espiriliinaa, niasiinia, Q10, polisosanolia sekä astraxanitinia. Tää on tämmönen kompleksi, jonka mun kaveri vinkkasi mulle ja tätä mä oon käyttänyt sitten aina tosi paljon, eikä täällä on sillä siistiä brasiliseksi, sä voit mennä tommoseen niin kuin farmasiaan ja sä voit sanoa, että mä haluan tota. Ja ne tekee sulle sellaisen. Esimerkiksi mä sanoin, että mä haluan T3 tämän verran, T4 tämän verran, ne tekee mulle kapseleita, missä on niitä valmiina. Ja sä voit ottaa, mä haluan vitamiini D:tä ja sinkkiä tota. Ja ne tekee sulle oman kapselin ja sanoo, että sulla on noita 3, niin siinä on se sun toivoma annostus. Eikä sä voit kustomoida omia lisäravinteita tosi näppärästi. Mulla on myös lisä johimblee. Mutta mä havaitsin, että jos mä otin liikaa johimbleä, niin se tuli vähän huono olo, koska se on aika, oikeastaan aika vahva. Se toimii pitkässä juoksussa tosi kivasti rasvan poltteena. Sitten joskus mä oon ottanut alakapseleita, taas ottamaan vaan paastoverensokeria pitämään mun haimaa vielä herkempänä, jolloin se tuottaa enemmän insuliinia ja anabolista hormonia. Eli mä säätelen tosi tarkkaan mun verenkiertoa sekä mun verensokereita. Silloin mä pystyn stimuloida mun kehoa helpommin, niin jos mä haluan niin mennä treenaamaan, mä haluan täyttää itteni, mä haluan saada itteni pyöreämmäksi, niin se toimii helposti silloin, kun haima on tosi aktiivinen. Noilla lähdetään käyntiin. Sitten tänään pitäisi laittaa vähän steroideja. Eli mulla on korvaushoito, ronskikorvaushoito, mitä mä käytän. Siinä on meikäläisen lisäravinestäkki. Hampalaksi menee varmaan sitten kaurahiutaleita ja herra isolaattia aika lailla. Tällä hetkellä palasin puuron parin. En ole syönyt puuroa pitkin aikoihin, kun lopetin bodauksen, mutta nyt aloitin taas puuroa syömään. Sitten lenkillä
mä juoksen aina tän saman matkan. Joka kerta pikkusen nopeampaa. Nyt mä oon hyvässä vauhissa. Enkka-aika tulee joka kerta. Mä kävelen tai joudun kävellä lyhyen matkan aina tässä. Mä käyn tässä aina samassa kohtaa. Pitää aina osua tähän tolppaan. Sit käännytään. Ja kun mä aloitin tän lenkkeilyn, meni kolme kertaa joudun kävellä ja lopettaa juoksun. Ei kestänyt jalat enemmänkin, että keuhkot toi ehkä kestäis paremmin mitä jalat. Nyt jalat alkaa kestää ja keuhkot alkaa olla nyt se, mikä pistää hanttiin. Niin päästään kehittämään niin sanotusti sitä kuntoa. Pohkeet tai nyt hyvin vastaan ja palautuu. Mummeli ihan oikeassa töissä. Mä aina ihmettelen, mitä toi gringo huutaa ugala bugala ögle böglö. Aina kun mä kuulen, että joku brasilalainen kuuntelee, että mä puhun mun kieltä suomeen, niin mä lopetan suomen kielen puhumisen. Mä haluan vaan pitää vittu noutoja ääniä. Jää vaan huvittaakseni ja katselen vaan, että miten ne reagoit. Esimerkiksi siellä kommunissa on naapurit, niin mä aina tervehdin niitä tälleen ugala bugala. Ne luulee, että se on niinku hyvää päivää meidän kieleltä tai jotain. Ne ajattelee, vittu kun Oulu kuulonen kieli. On mulla hommat hausket jutut. Sitten lähdetään juoksemaan taas. Sitten lenkki on suoritettu. Tässä mun kotitien päädyssä on tämmönen pikkukauppa. Mä ajattelin, mä voisin näyttää, miltä tää näyttää. Siis tämmönen... Ei tässä ole mitään kylttiä, että tässä on kauppa. Me ei tiedetty varmaan ensimmäisen 4 kuukautta, että tässä on kauppa. Me asutaan tossa niinku... Kotitie menee niinku tuolta tonne päin. Niin kävin tässä osta vettä ja kahvia, mutta mä haluan näyttää teille vaan miltä tää näyttää. Hiiltä. Sandaleja ja sukkia. Tässä on vähän makkaraa myynnissä. Tässä on mukavat setä ja täti ja heillä on pieni koiranpentu siellä. Sieltä saa vähän ostettua namia. Sipsiä, leipää, tämmösiä brasilialaisia keksejä. Siitä voi ottaa yksittäisiä kananmunia, vähän oliivia, oliiviöljykeksejä, pastaa, tomaattisosetta, nuudeleita, vessapaperia, säilykettä. Sitten täällä on kylmässä saostettua limpparia, vettä, makkaraa, juustoa, sipsejä, vähän kaastikkeita. Sieltä saa vähän viinaa, sokeriviinaa, kaikkea tämmöistä, pesuaineita, jos on menkat. Tai jos ei kulje penkki, jos on penkkiällä 200, niin näitä tarvii ostaa. Pesuaineita, paljon hiiltä. Tällä välillä vähän grillattavaa, ostaa makkaraa, maitoa, lisää sipsejä, hilloa, puuroja, riisihiutaleita, keksejä, kahvia. Täältä pakkasesta jäätelöä löytyy, mehujäitä, siellä on vähän makkaraa grillattavaa, siellä on lihaa. Mä en tiedä mitä noin jotain kanajuttuja tai brasilialaisia tommosia yleisiä. Rasvamättä juttuja, mutta täältä mä ostan tosi useasti pieniä juttuja. Vesi on loppu, vessapaperi loppu, kahvi loppu. Nyt mä nappasin kahvia, vettä, makkaraa ja juustoa leivän päälle. 2 pientä tuommoista herkku, pientä snacksia, semmosia ihan pieniä namipaloja makso 10 senttiä kappale just. Vähän sukkulaata saa. Elikkä täältä mä useasti ostan tästä ihan demonstration. Eikä täältä tämmönen pieni putiikki, niin saada semmosia peruspieniä tarpeita. Ostin sukkia 15 paria, 15 euroa, eli euro per sukkapari, niin se oli kiva päivitys just. Mutta tämmösiä, muito obrigado, bom dia. Sitten, lenkki tehty, tarpeelliset ostokset tehty. Sitten mä tein pikkusen vatsuja, mä tein ehkä 100 punnerusta. Ehkä 100 toistoa vatsoi. Keonhuoltoa venyttelyä. Se on tommonen aamurutiini tähän. Verenkiertoa käyntiin. Hyvää oloa, liikuntaa. Liike on lääke kaikkeen. Tällä alkaa mun aamut yleensä.
Sitten ollaan reenattu, syöty aamupalat, käyty suihkussa. Lähin hakemaan purun materiaalia. Mulla on iso kasa säkkejä tuossa auton takana. Elikkä heppatalleille laitetaan pohjamateriaalia, tuommoista sahan purua. Niin mä saan täältä tulla aina hakemaan. Saan tulla hakemaan siivoa heidän roskia niin sanotusti. Niin liian uupelyy tuosta leikkauskoneesta niin paljon yli, niin mä käyn lappaa sitä. Mutta sitä ei ole aina niin paljon saatavilla. Joinakin päivänä vähän enemmän, joinakin päivänä vähän vähemmän. Nyt vaikuttaa, että tultiin erittäin huonoon päivään. Siellä on yleensä semmoista loputon määrä sellaista tosi tiheätä puupölyä, mutta se menee hukkaan, semmoiset puulastut. Ne on parempaa matskua, riittosampaa, mutta se näyttää olevan lopussa, niin mennään katsoa, mikä tilanne nyt on. Sitten iltapäivä on saapunut, käytiin vähän hommissa, toimistolla aamunsommia. Yksi lappaa paskaa ja voi hakea kottikärryllä vettä lisää. Tuolla on kanisterit ja pitää siivoa noin heppaitosten sisätila. Sitten kun ne on siivottu, niin annetaan hevosille heinää. Tässä ei kolmista ei kauaa nokkatuhise. Pojat tuli tänne. Vedetään heppahoidot kuntoon. Sitten pitäisi tulla hevosen kengittäjä kohta. Treenataan selkää, minä, Riku ja Mellu. Ja sitten selkää vähän sparrailla Aaron kanssa vähän boxingia. Tää on sitä aitoa elämää. Paska lentää. Ai että. Hevosen paska ei haise niin pahalle, mutta se on tietynlainen sellainen niin aromi, joka muistuttaa aina, että nyt eletään maalla. No se heinähaju sisäs varmaan. Joo. Se on jännä, miten tuo paska kanssa niin kun maatuu tosi nopeasti, mutta heinä, se ei jää haisemaan niin paljon. Sitten koira vähän äsken tuon vierellä ihan pieni kökkäreen, niin leimahti niin monen metrin päässä pieni koiran paska, mutta tää ei haise niin pahasti. Jep. Tuo ihan hevosen kusi kyllä välillä, kun se on päässä, niin se vähän haisee ammoniakille, mutta ei pitkään. Eli mitä tässä tehdään, niin käytännössä joka päivä pitää vähän paskaa siivoilla, kahteen päivään siivuttu, siksi näyttää pahalle. Eilen oli niin kiire, kerttu hoitaa kaikki, hevoset oli vittuuntuneita. Kyllä mä siivosin nää eilen. Mut me ei saatu Niin sitä purua ei saanut. Niin, sitä pohjamateriaalia ei saatu, niin siksi se näyttää ehkä vielä pahemmalle. Kyllä pohjamateriaalia on, niitä käytiin hakemassa tänään. Monta säkkiä, noin valkoiset säkit on sitä pohjamatskua. Niin sitten ei näytä niin pahalle ja se imeensä kusee paskaa ja se pysyy siistimpänä. Siellä, kun mä olin lappaamassa sitä matskua, tänään niin siellä on yksi naapuri, tuossa asuu tuossa 200 metrin päässä, niin se naapuri on siellä töissä siellä lautapaikassa. Joo, ne on tosi vähävaraisia, ne ei edes selviä omillaan, se on varmaan yksin se tyyppi omalla palkalla. Se tienaa ehkä 300-400 euroa kuukaudessa sillä rahalla se pyöritään varmaan 5-7 henkistä perhettä. Eli rahat ei riitä mihinkään. Ne pojat, olette ehkä nähnyt jossain mun Suomessa, yksi niistä pojista käy täällä välillä riehumassa kiusaamassa meitä nuoria 7-vuotiaita. Niin, mä lappasin sitä vitu purua. Siis mä vaan mietin, miksi vitu sama lappaan täältä, mun menee tunti tässä. Mä mietin, että kun meidän naapurusto auttaa sitä perhettä, kaikki vähän niin kuin antaa niille vähän se, mä palkkailen niitä vähän hommia välillä, trimmailen nurtsia sun muuta ja maksaa aika hyvää palkkaa niille siitä, niin kuin paljon parempaa palkkaa, että sä niin nopeasti niin päivän palkan siitä, se tulee tunniksi 8 ja saat tähän
siinä mietin asiaa ja sitten samaan aikaan kun mä mietin, niin se tuli vaan sanomaan, että hei, et haluutko mä tuon tuota purua sulle, kun se on siellä töissä, se voi lappaa sitä ja se tulee sieltä kuitenkin tähän. Mä sanoin, tiedätkö, mä mietin tätä asiaa ihan sama asiaa. Sitten mä kysyin, no paljon sä haluat per säkki, että jos sä kuljetat noita säkkeitä, niin mä en tiedä mitä se kuljettaa, järkkäällä jollain kyyteen, noin säkin painaa jo. Mä olin varmaan 30 kiloa, mitä niin kuin veikkaat. Varmaan jotain, varmaan enemmän, luulisin, että joo, 40 kiloa niin. Ehkä, joo. Niin. Mä sanoin sille, että mä maksan sulle 4 € per säkki, niin kuin 20 reaalia. Sitten se on, ei, 8 reaalia. Se niin kuin, alkoi neuvottele hintaa alemmas. Mä sanoin, mitä tää menee tälle? Mä sanoin, 10 reaalia. Sitten on, okei, 10 reaalia. Se, niin kuin, se ei suostunut ottaa sitä. Mä sanoin, hyvä palkkaneuvottelu. Eikä sen takia siinä menee niin huonosti, kun sä neuvottelen palkkansa oikein. Lennöyrä. Joo, no, mutta se on toi niin pieni homma ja hän tuo niitä sitten, alkaa tuomaan noita omaa tahtia. Aina kun mä näen oikein, aina kun säkki on tullut, niin mä oon sen 10 reaalia, eikä 2 € auki. Niin sit mä aina vien niitä 10 reaalin seteleitä sille sitten. Sitä rataa, kun säkkiä tulee ja tippuu. Niin, helpottaa on itseäkin. Mä mietin, tossakin mun meni tuntia. Mitä mä tuon sieltä 5 säkkiä, 10 €. No vittuuks mun kannattaa 10 € tuntipalkata, ei mitään duunia tollaista. Annetaan sitten vähän varasemmalle ja se on tosi kiitollinen siitä. Se on varmaan 3-4 kertaa parempi palkka, mitä se saa sieltä raksahommista. Niin. Mutta sellainen tarina tähän väliin, mä jatkan paskan lappomista. Sinne vaihtaa vai? Hei, kaada vaan. Siellä on varmaan hyvännäköistä vettä, niin sinne vaan. Ja sinä et hyökkää hevosen kimppuun. Saat turpaas, jos hyökkäät hevosen kimppuun, tiedät sen. Anna pallo mulle. Heitä pallo sille. Sinne meni. Kaunis päivä. Siellä Riku lappaa paskaa toisessa hollissa ja mä levittelen sahanpurut tänne. Sitten alta reenamaan meillä on Riku Rikas ja Mellu. Tää selkää. Meitä on 3, joten täytyy tehdä yksi tekee ja yksi varmistaa ja yksi lepää juo ja näin. Elikkä me tehdään kulmasoutuu, se on se millä selkä rakennetaan, niin siksi me tehdään syväkyykkyvenytystä aluksi. Elikkä tää on hyvä tapa avaa faskia, laittaa verenkiertoa käyntiin. Tätä mä teen joka päivä, joskus 2 kertaa. Et aamulla aloittelen aina päivän näin ja sitten yleensä ennen treeniä, jos mä käytän jalkoja, niin mä teen tätä. Avaan lähentäjiin. Täällä saa tosi hyvin kroppaa auki ja löytää aina missä se jumipaikka on. Ja nimenomaan takareisiin saa kivasti avattua. Tehdään leuavetoi. Mellu ja Riku kiittää. Ja sitten kulmasoutuja. Tehdään takaolkapäitä. Ja vähän latissimuslaitteita varmaan. Leuavedot. Noin 2 ei hirveän montaa saa. En kyllä saa minäkään. Mä oon ainoa huono leuvoissa, mutta autetaan muutamat pakot. Mä en ole nyt niin sanotusti se päätreenaaja, vaan nämä 2 muuta tässä on. Ja mä valmennan ja ohjaan ja revin mukana menemään. Hauska vinkki naisille, jos vedätte kunnolla maasta esimerkiksi, niin laittakaa pikkuhousun suojani, että kun se housu. Niin, ja kaikki, joilla on alle 200 kiloa muutenkin, niin kannattaa laittaa ne pikkuhousun suojat. Leua vetoja alkuun. 2 sarjaa, 1 tekee. Ja me autetaan pakoilla. Yksi auttaa polvista. Eli tyyli vapaa, millä haluaa tehdä. No, kalutan tälleen. Ainakin nyt 6 pitää tehdä, jos ei muuten tuu, mutta sitten vaan vetoja. Yksi tekee, yksi lepää. Miten se meni tähän se tässä? Mä nyt tässä vielä verrytellään. Tässä nyt vielä asetellaan tätä pikkuhousun suojaa oikein. Niin. Mellulla on hyvä strategia, vastaute. Kattokaa mikä pohje! Mitä vittua! Saatana, sama kokeilu kuin mulla. Sitten jalat yhteen ja polvet. Sitten no on hyvä. Mennään. Hyvä. Hep. Aimen vaan. Hyvä. Meni rintapomppia. Seuraavan teet tuosta etu sarvista sitten. Hyvä. Sitten vaan. Oho. 1. Hyvä. Tuleeko mulle hyvää? Se.
kokeile ottaa tuosta etusarvista noin. Kyllä tää ehkä voisi olla helpompi. Jep, sulla on enemmän voimaa haukuksissa. Se mennään. Yes. Neljä vielä, happi. Yes. Kokeile tätä. Olisin saanut sen yhden ainakin niin kuin yksin, mutta sä autoit ekastaan. Hyvä. Rintaa kohdalle. Vedä sinne alarintaan, sä vedä sinne alarintaan. Siinä haat, noin. Yks. Eikä ole kiva, kun tämä oikein pakko, havustettuja. Joo. Jees. Ei kyllä mene montaa itselle. En mä en ole ikinä oikein saanut. Mä oon joskus kisakunnossa mä oon tehnyt 22. Mä oon niin tosi kevyt. Nyt mä oon kyllä kevyt, mutta ei mulla enää lihaksia kauan. Kulmas outu. Tässä on. Tehdään kuitenkin eri painoilla. Jep. Anteeksi. Okei. Okay. 10 toistoon. Päädyttiin käsipainon kulmasoutuun. Nostan koko ajan ylöspäin liian isoon painoon asti. Eikä tähän nätteen niin pitkään kuin tulee nätteenä ja sikkojen alla nätteen, sit ollaan rumia. Aukidokidoki vaan pikku lalala. Tässä me soudetaan käsipainosoutuun ja tätä. Oh yeah. Joo. Lastenpaino. Kyllä mä raskaan siis vedän sitten ja otan jalatkin mukaan. 1, 2, 9, 10. Hyvä. Siinä on hyvän näköistä kohdistettua. Meillä on vähän liian vähän tilaa tossa. Siksi on aika pystyssä. Että se olisi parempi ottaa vielä niin kuin isompi kulma. Sitten tehdään vikasarja liian isolla painolla. Liian isolla painolla rakennetaan selkä. Kuka ikinä sellainen satanen mikkihiiri kertoo science based. Kertoo teille miten kasvataan lihasta. Niin no jos se tietää kerta miten sitä lihasta kasvatetaan. Niin miksi sillä ihmisellä ei ole lihaksia? No mutta se ei ole steroideja. No niin ihan turpakin. Entä ei miten niin moni ihminen sekoittaa niin kuntosalitreenaamisen homoseksuaalisuuden yhteen. Tai jos sitä vittaa. Liian iso paino, silleen se homma toimii. Meillä on 75 vielä, mutta katsotaan, jos mä tällä saisinkaan. Tähän pitää jo vähän niinku suuttua. Se ei tule, jos sä pyydät, vaan sinun täytyy käskeä sitä painoa. Sun täytyy dominoida, eikä olla alentuva pikku rotta. Annas meillä yksi läpsy selkää. No niin, jumalauta, se vittu nousee. Kunnolla nyt, vittu! Hei, vittu, kun sattuu käsin. Hei, mä oon nyrkkeli, mä oon ottanut vähän kovempi. Vittu! Saatana! Jep! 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 Natu Timo! Pettoja! Boom! Näytin sitä V-login samoin. Nousee päähän tuon sarjan. Siitä. Paha ootko 6-5? En vitus. Sit kunnolla saatana. Jep! Vedä nyt! Kunnolla nyt! Vedä nyt! Paina mitä? Jep! Mä menen vaan! Ei lopu! 2 vielä! Viimeinen! Jep! Hyvä! Sit vaan saatana, me vaan. 1, 2, 3, 4. Jatku, ei luovuta. 2 vielä. 1. Hyvä, se on hyvä. Onko mulle 40? Anna mennä, mutta tässä. Eiks niin? Melissa Marreros vastaa 40 kilon käsipainoa. Sä epäile, sun täytyy... En epäile. Revit mukaan, otat jalkoin mukaan. Sit rankkoi vetoja. Jep! Se vaan, jep, mene! Yes! Juus näin! Vedä vaan! Yes! 8 täyteen! 4 tehty! Yes! 3 vielä! 2 vielä! 1 vielä! Hyvä! Kato jumalauta, hä? Sä näet hyvälle vielä. Noniin. Jep! Helppo 8! Jep! Vittu, vedä nyt! Noniin, vedä nyt! 2, 3, 8 täyteen, ei lopeta ennen! 4 vielä! 3 vielä, vedä! 2 vielä! Viimeinen! Hyvä! No ikinä vetänyt tommoset.
Hävän näköinen. Oho, no saatoi. Eiks niin, on vähän saa. Hauska. Joo. Kiva. Mun on jo vaan niin koomun. Ja se eka meillä on oikein käsi, niin se oli vielä hyvän näköinen vielä, että vaan sen kannattaa yleensä aloittaa heikomman kädellä, koska tää tukikäsi väsyttää jo tosi paljon ja sä oot hapetettuna jo siitä ekasta, niin aloittakaa aina sillä heikommalla kädellä. Jokainen meistä aloitti oikein paremmalla kädellä tässä edet, mutta yleinen vinkki viton, joo, piti saada kameralla katsoa. Tääkö yksi kevyt juttu, niin tehdään toi ja toi superina. Pitkään sairaan semmonen 15-20 molempia. Feeling good. Tää on jotenkin naurettavaa, kun mun kehässä on niin paljon lihassoluja siitä, kun mä teho ollut isompi kuin ennen. Mun kalvot on löysät. Se lihassolu, niin se... Mä lähden pumppaa, mä luomaan nestettä, niin se pumppi, se vaan venyy niin nopeasti niin kuin vanhan kokoon. Ei mä en ole yhtä isoksi kanssa yhdessä reenissä, mitä mä joskus ollut. Mut se niin kuin... Mä teen yhden reenin, mä oon aina silleen seuraavan viikon. Siis mä oon taas pikkuhiljaa kutistua, jos mä teen 2-3 viikkoa vaikka normi bodoselämä, niin se paisuu niin nopeasti takaisin. Et voi vähän niinku leikitellä kunnolla tällä hetkellä, että se kehostaa vastaan. Ja puhumattakaan, jos nappaisi jonkun muutama hassun dianabolin tai jotain sen kylkeen, niin sillä varmaan niinku turpoisi hirveän määrä. Mutta eniten siinä on kyse se, kuinka paljon mä oon syönyt valkoista riisiä. Mulla on yksi semmonen viikko, kun mä söin tässä joka päivä tosi paljon riisiä, niin mä olin sen viikon ajan ihan vitusti pyörempi. Se oli niinku naurettava, että se valkoinen riisi on tässä kehorakennuksessa se, niinku, se salainen avain oikeesti. Jokainen ihminen treenaa niin kovaa, kun ne vaan pystyy ja täysii. Ja jokainen ihminen tykkää sit salitreenaa, se ei se ole semmonen haaste. Se on se kiva, se on se palkintosuus, että me saadaan mennä treenaamaan ja tekee sitä liikuntaa. Kehorakennuksessa mitataan miestä siinä, kuka jaksaa ruokapöydässä syödä sitä valkoista riisiä eniten. Sä et jaksa syödä. Syö 100 grammaa vielä kuivapainoa riisiä lisää. Se valkoinen riisi, se on se juttu. Jos niinku yksi vinkki pitää antaa kehorakentelle, jos siellä on yksi, miten mä kasvan isoksi. Vittu, syöt sitä valkoista riisiä niin paljon kuin sä jaksat. Ja sen jälkeen, kun sä tänään jaksat syödä sitä valkoista riisiä, sä laitat niin isojen poikien housut jalkaan ja sä syöt lisää vielä saman verran. Pitää vielä mainostaa meidän uutta yhteistyökumppania, että Gatorade sponsoroi meidät nykyään. Saadaan niin paljon Gatoradea kuin halutaan ja 25 000 dollaria vielä kuukaudessa palkkaa. Juokaa Gatoradea. Oot sä homo vai hentti, hä? Vedä nyt vittu! Vedä nyt saatana, hä? Sinne nyt! Se vedetään, sit soudetaan, no niin sinne soudetaan, näin! Hyvä! Sitten 6 vielä! 5, 4, 3, 2, 1 ja vedä vaan! Hyvä no! Riku Rikas souti Venäjälle asti. Brasilia. Joo. Onko muuten Brasiliassa pitkä matka Venäjälle, jos mennään jo toista kautta? No, se pitää mennä pohjoiseen asti vaikka paljon. Jotain siinä on. Mutta jos maailmanpallo kartta on niinku tän mallin. Pallo? Kai se on joku... Pallo! Vittu, siitä voidaan toteuttaa kuutta. Niin on, niin oot sä... Kestäks sä tuon omat refripalsta ihmisille, jotka uskoo, että maapallo on liitteen? Sinne kuulemma. Sinne. Kehitysvammaisten kerron sä. Niin just, tiiä, että sä jos sitä ajatellaan vittu ihan tämmönen perus maailmankartta näin viirtynä, mikä ei olisi pallo tai mitään, vaan se pitu länti. Niin, jos mennään tähän suuntaan, niin mitä täällä takana sitten on? Kiinni. Niin. Koska tässä on Brasilia, täällä on Venäjä, jos sä menet tätä tahan kautta sinne, niin mitä siinä tapahtuu? Onko siellä mitään? Atlantis. Niin. Kuinka pitkä se sitten on? Okay. Pitää kysyä varmaan Aquamanilta. Tai joulupukuu. Noniin, sieltä niin. 1. Hieno. Katsokko kaunista liikettä. 1. Hieno. Yes. Sitten teet yhden tämän sama paino, millä niin tulee yksi saa raskas sarja sinne. Loppu. Jos mä yhden tosi hitaan toistun vaan. Slow
Moo. Shoo. No niin. Tältä päivässä. Perkele, saatamme. Anta tehdäkset tällaista paskaa. Perkele. Saatamme perkele. Perkele. Mä niin rikurikas. Eikö soukka mennä ei ole. 8, 9, 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jää, se on hyvä, se on hyvä, se on hyvä. Ei paina mitään. Ei oo. No niin, Melissa. Niin, vastaan 60. Tää on taas tää, kun sanot, että yksi tekee koko ajan, niin nää täällä vaan pitää juomataukoja. Ja... juomatauko loppuu, joo. Niin, Melissa pitää kauneusunet tässä kesken saaria. Tai tehdäänkö itse asiassa, tehdäänkö Facebookin sijaa takaukapäät tuossa ristitaalissa, niin mä sanon, että se on parempi. No voi jää sekin. Se järjestäys. Voidaan tehdä pystysoutu sen jälkeen. Pystysoutu levytangon sen jälkeen superina. Joo, vaikka. Se ei voittu edes ikinä tehnytkään semmoista superina. Vittu, keksinpä taas uuden supersarjan tässä sitten, kun Riku alkoi vittu valittaa mun treenisuunnittelusta, niin... No vittu treenataan sit vittu. Kohat se valit, no niin, vittu ite pyysit. Vittu. Kaikki miehet on. Se on muuten totta, mä oon treenannut lukuisten miesten sekä lukuisten naisten kanssa. Mä voin sanoa, että yleisesti naiset on kovempi treenaajia kuin miehet. Siis, niin. Mä en todellakaan sano, että naiset on kovempia kuin miehet. Se on, siis, miehet on, anteeksi kyllä kun sanon näin, mutta... on harva asia, missä nainen on miestä parempi, mutta salilla kun on ollut treenaajia, niin yleisesti ne miehet on vaan jotenkin semmosia luovuttajia. Sitten naisilla on jotenkin se, että ne jotenkin saa tehtyä pidempiä sarjoja paremmin kuin miehet. Siinä on onkin se, että jos mä vaikka käytän steroidia, niin se sarja failuu ja sattuu enemmän, pumpit on kovempia, kun mulla on kuurit päällä. Ja kun mä oon natu, eli enemmän naisellinen, niin se treenaa paljon kivuttomampaa. Mutta yleisesti kun on treenannut naisten kanssa, niin naiset tekee pidempiä ja kovempia sarjoja keskiverroisesti ja ne kestää pidempää treenaamista tosi useasti myöskin. Miehet on ekana, niin se, mä oon ihan pumpissa. Se on vaan tosi yleistä, että... No, ja sit jos sen yksin, niin naisen kanssa on treenannut Päivi Kaarto, Marja Silmäri, Melissa, sitten tää Claudia. No okei, kaikki on aika testonaisia, Melissa nyt ei vielä testoa, mutta kaikki muut on semmosia testosteronipitoisia naisia, niin... Okei, ne ei ehkä ollut kaikki naturaaleja, joiden kanssa mä oon treenannut, mutta kyllä ne kovempaa treenasi kuin suurin osa mun miespuolisista treenikavereista. Tees nyt! Just kehun tässä näistä kovia treenaa. Meillä on luvaa nukkuu tässä. Mä oon odottanut sua, no niin. Näin, kun sä vittu jauhat paskaa sinne kameraan, saatana runkka. Vittu. Vedäs nyt sitten. Näytäs nyt. Niin. Sit vedetään. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, anna mennä vaan, vedä nyt, 9, vedä vielä, 2 vielä, sit mennään, sit jatkuu, mennään, 10 vielä, 9, 8, 7, 6, 5, anna mennä vaan, 4, 3, vedä nyt itse saatana, 2, 1, jes, hyvä. Hyvä, 22 toistoa. Sitten tehdään takaukapäät ristikkäs taljassa. Supersarjana pystysoutu, levytangolla, chip, chip. Teemme supersarjan pystysoutu, levytangolla. Ajatuksena se, että nostat kyynärpäätä sivulle. Älä yritä nostaa tankoa ylös, tämä ei ole olkapäätä.
Näin. Puh. Puh. Noin. Hyvä pumpi. Mähän voisin rykiä tossa menemään, mut sit mä tekisin sivu- ja etuolkapäätä kiertäjiä, hauiksi ja brakkielista. Eikä yritetään etukennossa pysyä nostaa takaokapää tonne ylöspäin. Leukaan rinnassa, ettei aktivoida niskaa. Tänne päin. Leukana, noin. Leukaa enemmän, noin. Hyvä, just sinne. Mitäs Timo yleisesti sun naisasiakkaat, keitä sä oot treenannut salilla tai sitten sun valmennettava? Mitäs ne, niiden treeni? Puhuit, että keiden kanssa oot kaverina treenannut. Sitten versus sun naisasiakkaat. Yleisesti koko historiassa suurin osa naisista halusi aina treenaa lähivalmennuksessa, eikä ne ymmärtää. Naiset on sen verran fiksumpi ja hyvä, kun se riittää pystysoutu. Naiset oli se fiksumpi, ne sijoitti yleensä itsensä enemmän kuin miehet. Ne halusi lähivalmennusta, ne halusi, että mä olisin lähellä. Et harvemmin mulla oli naisia etävalmennuksessa, vaan naiset oli sen verran fiksumpi, ne halusi lähivalmennusta ja ne halusi olla panosta itsensä enemmän kuin miehet. Miehillä ajatteli kylmät vittyä sääntään asenne. Naiset oli siinä mielessä fiksumpi yleensä, että ne panosti itsensä, panosti siihen taloudellisestikin lajiin paljon enemmän. Olen yhden bikini fitness-kisajan valmentanut lavalle asti, voitti kultaa. Kukaan ei ole ikinä toistaiseksi voittanut mun valmennettavia kisoissa. Nyt on taas yksi bikini fitness-kilpailija ensi vuodella menossa, yksi women's physique-kilpailija myöskin. Ne tykkää panostaa tosi paljon. Naiset ehkä, niiden kommunikaatio on erilaista. Ne ei lässytä turhasta, joten ne on vähemmän yhteydessä. Ne tuntuu yleensä raportoivan enemmän, taas miehet yleensä, ne nyt mulla on rankkaa ja näin valittaa. Mellu, kyynärpäätä sivulle, levempi ote. Levempi ote, vielä levempi. Tää on aika paljon painoa, sä oot vähän rykästä nyt liikkeelle. Ja kyynärpäätä sivulle, sinne, hyvä. Kyynärpäätä sivulle, hyvä, just näin. Leukarinta, sieltä, hyvä. Hyvä. Kaksi vielä. Ja viimeinen. Voimalla. Sinne hyvä, jes. Me tehdään sama paino Riikun kanssa, se on raskas. Ehkä tuohon naisjuttuun vielä se, että miehillä on enemmän egoa. Ja se ego yleisesti tässä laissa jarruttaa vastaan. Ego voi olla myös hyvä asia. Ilman egoa me kuollaan tosi nopeasti. Ego pitää meidät myös hengissä. Ego pitää meitä mahdollisesti myös toiminnallisena. Me halutaan olla menestyjiä. Me halutaan suojella. Meidän ego antaa suojaa. Meidän ego auttaa monesti meitä pitämään pintamme tilanteissa, varjelemaan läheisiä. Jos sä oot egoton, niin sä oot yleensä, no joo, jää, ota vaan, ei niin. Eli ego on myös omalla tavalla hyvä asia, tarpeellinen, mutta ego yleisesti yhteiskunnassa ja kehityksessä ihmisenä blokkaa meitä ihmisiä. Kukaan ihminen ei ole 24/7 tasapainossa, mutta meidän kannattaa pyrkiä siihen. Mulla on mikrofoni, sä puhut siellä, sun pitää puhut täällä lähempänä sitten. Ymmärrät sä? Hyvä. Ja se kuuluu, mitä kuuluu. Okei, mulla on olkavat jo aika pumpissa, niin kuin varmaan huomaa. Niin, mä yritän boksaa seuraavaksi. Suojaus. Hyvä, nyt menee Riku paremmin. Rantita treenoksi, Riku. Rantita treenoksi. Suus näin. Sinne. Ja hae tänne. Tänne näin. Hyvä. Tänne näin. Ei tänne, tänne. Juus näin. Kyrpät sivulle. Sinne. Hyvä. Hyvä. 4, 3, 2, 1. Hyvä. Näetkö kuinka kivan pyöräksi alkoi olkapäät tulee tuossa sarjan aikana? Huomasit sä? Olkapäät sulla on nyt kehittynyt. Jep. Nää on kyllä selkeästi. Olkapäät, hepäkkäät, rinta, jalat kehittyy Rikulla paljon. Nyt me otettiin Rikulta niin kuin... Kädet kasvua. Joo, Rikulle käsi paljon. Ja me otettiin jalalta nyt duunia tosi paljon pois ja voimailua. Mut siinä on se hyvä puoli, sä voit ehkä reinaa jalkoi useammin. Jep. Koska näin meni domsille. Sulla ei mennyt jalan domsille yhtään. Ei, no ei yhtään. Alaselkä... Takareidet meni vähän itse asiassa kyykystä kelloon. Okei, okay. No mut se on uusi juttu, se niin tulee poistua. Eli nyt niin Riku voimalle. Riku nostaa vaan jalosen voimatasot ylös. Bodaaminen pois jaloilta. Antaa kehittää voimatasoa tässä hetken aikaa. Kaikki fokus, energia käytetään käsiin, tykitykseen. Mulla ei tule montaa tälle, jos mä otan kahden. Ei, kun ota ykkösen. No ota kakkosen, niin mä droppaan. Just, eikö sitä mä tarkoitan, että jos sä annat mulle vähän jeesiä tähän? Mä tiputetaan mieluummin. Mä oon tottunut vetää jeesiä.
Hyvä! Siinä mennään. Se on 40 täyteen. 5, 4, 3, 2, 1. Hieno, se oli hyvä. Okei, viimeinen oli kyllä ruma kuin Rikun perse, mutta... Kaksi. Yksi. Hyvä. Samanlaisia kuin äsken. Näytti hyvältä äsken. Rannerentona. Koita vetää tankoa lähemmäksi mahaa. Lähemmäksi sun kroppaa ja pieniä tykönä. Niskarentona. Leukarintaa. Leukarintaa! Siinä. Nyt näyttää hyvällä. Nyt näyttää hyvällä. Nyt näyttää pyörällä. Just näin. Älä muuta mitään. Älä muuta mitään. Niskarentona. Hyvä. Hyvä. Jatka vaan. Jatka vaan. Älä lopeta. Älä anna taukoa. Pidä näin. Anna mennä vaan. Tule vielä. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt on hyvä. Toi on just se olkapää, mitä me halutaan, tiedätkö? Hyvä. Sä näet nyt, miten se olkapää lohkeaa siellä, kun sä oot sen niinku haettu. Sä pidit sen koko ajan. Sä et antanut löysäksi. Sä et fuskannut, vaan sä pidit sen koko ajan sen liikkeessä. Joo. Toi oli tosi hyvä näköinen. Sitten se cluster house, eiks niin? Sitten me tehdään cluster house-sarja. Onnistu. Eli toi ei ollut se sarja, toi se liike, mutta toi oli vaan niinku spicing on the cake. Eli nyt me tehdään, luot varmaan 7 on hyvä. Me tehdään 10-15 kohdistettua toistoa hauiksilla, todella tarkkoja. Näin, pidetään liikkeessä. Kun me saavutaan failure, 5 sekkaa lepoa, 5 sekkaa, 5 toistoa, mutta toiset 5. Impulsiivimaisesti. Pau! Vähän voi käyttää olkapäätä, vähän voi käyttää selkää mukana, mistä ikinä saa voimaa. 5 sekkaa lepoa, 15, 5 sekkaa lepoa, 15, 5 sekkaa lepoa, 15, 5 sekkaa lepoa, 15, 5 sekkaa lepoa. Taisit varmaan, että pointin on niin hyvä. Let's fucking go! Ja ideana on se, että tämä sarja ei lopu ikinä. Tää on nyt niinku endless set. Elikkä ajatuksena vaan, että kun alkaa vituttaa, niin... Ei luovuta. Miten sä voit mennä failureen? Tai miten sä voit tehdä 15, jos sä oot failureissa? No, jotenkin nämä pienet lihakset vaan tuntuu palautumaan niin liton nopeasti. Tää ei onnistu kyykyissä, mutta tää onnistu hauiksissa on edes. 1, 2, 3, 4. Nätteinä puristellen. Riku näyttää hauskaa. Sä onnistut tässä, että sä oot luvannut tää hauskaa Riksta. Y, ka, ko, ne, vi. Tulee vielä yksi. Yksi, kaksi,
goal. 4. Siitä tulee vielä. 5. Ei tuossa katsoa nyt loppusarja, mutta Rikulla on selkäkarvoja. Kato. Siellä on ihan pienet pikkukarvat siinä, joo. Oh my god, ihan tommosia haitia. Se on vähän sama asia kuin että amikselle kasvaa ne ekat amisviikset, tiedäkö, niin kato kun leijonalle, nuorelle leijonalle kasvaa se ensimmäinen leijonaturkki tai... Sä oot ihan hirveä ilkeä, se on ei, se on androgeenisyys, vain androgeenisellä mielellä. Se on luolamiesefekti, Timo vahva, Ei vittu mikkihiirellä kasva selkäkarvoja, jos ei sulla ole lihaksia, sulla ei ole selkäkarvoja, tiedätkö? Selkäkarvoja tarvitsee androgeenisyyden, se tarvitsee testosteronin. Elikkä se on flex, mutta se on vitumoinen trimmaaminen. Eli congratulations my friend. Androgeeni sonni on kasvamassa tästä. Oh yeah. Mulla kanssa onko itse ihan lopussa puolta. Mulla pitää alaselkä ennen hauiksi. Okei. Silleen, että aika sattu sinne niin paljon. Ei vaan enää. Mä tunsin, kun mä pääsin irti ja lopetin, niin silloin oho, että se menikin pumppii. Mutta ei mut tosta kesken tuntuu, mutta joo, voi käyttää vyötä kyllä, koska siinä vähän alta heijää. Ja onhan tässä niin kuin alaselkä väsynyt tuossa reinistä. Okei, Mellu, let's go. 2 vielä. 1 vielä. Hyvä, 1 tulee vielä. 4. 3, 2, 1 ja hanaa. Anna mennä, loppu. Se on siinä. Mello on tottunut tekemään niin kohdistettuja D1-sarjoja, niin nää volyymiheilumiset ei ole Mellun juttu. Okei, hyvä jumppa. Me tarvitaan jotain valoa, me päästään vähän boksaan Aaron kanssa, niin katsotaan saadaanko me jotain viritettyä tonne. Eikä nyt vähän boksataan ihan vaan loppukardion mielessä. Objektina väsytetään Timo, tää pistareita, sitten noi lyö mua. Mun tehtävänä on puolustautua tai kevyttä sparria. Saa ehkä vähän puolustaa distance-idealla. Eli ei aiheuteta kipua noille, vaan mua saa lyödä kovaa niin kovaa kuin pystyy. Ja mä suojelen ja toivotan itten. Ja minuutti lepo aina. Ja katsotaan kauan me kestät. Aloitan lyönnellä, pääsytään harhaa lämpöä. Sitten varmaan sparri. Seuraavaksi. Otat sä seuraavaksi sparri elää, sen Bruno hyppää. Jep. Ja sitten taas meitä sulle antaa pistareita. Okei. Okay. Joo. Toimissa vähän niin kuin tavallaan valmentajana tässä, että katsotaan mitä mä jaksan. Ja jos mä jaksan, niin okei, nyt on hata pistareita. Pidetään mua liikkeessä koko ajan 3 minuuttia, joo. Vitu pitkä aika. Ei tää kauan kestä, kyllä tää kunto, mutta ihan hyvä tälle soittojen loppuun. Et rööki Raimo. Pitääkö? Mä oon jätkä huono. On sale. Gotta work with what you got. Harjoittaa käyttää muita aisteja. Ihan kuin karate kidissä. Ei vittu enää yhtään mitään, jos tullut. Ihan sokee. Näet sä siellä, näet sä tässä? Joo, tässä. Ota tässä. Näet niin. Jaksko. Joo. Hyvää tekemistä, jätkät. Tuossa ei vaan nähdä. Let's go, Bruno.
Juuna vaan vielä hyvä. On varmaan sitä Anttia. Lutadoras. What is good? Sabaa vaan. Sim. Luther. Muito bom. Lähennä liikettä. Ykkösen voimin. Joo. Kato, mulla alkaa kunto kestää tää homma. Jep. No mitä hätänä? Varautuu. Okay. Enää pitusti. Täällä on montako 3 minuuttia, mä pystyn. Jep. Ei rantit käynyt paukkaa. Joudun laittaa puolustava käpi. Mä en oo kova, vaan nopeita. Joo. Sano jos sattuu liikaa. Joo. Let's go. Uudas. Timo puudas hevosen taas. Jep. Vähän jalka sinne. Jos pitäis MMA:ta, niin pitäis hevosen paskaa jalan ja sit jonkun naama vähän vituttaa, niin tippaa sinne paskaan ja sit potka sen naama. Se olisi kyllä kivasti tehty. Se olisi hyvä. Voi kastaa ton hanskankin tonne lätäkköön. Muito bom. Sim. Mä oon kyllä omaksunut hyvin sen bodarin levätkää hyvin teoria. Mä aina vaan lepäämässä vittu. Yksä jaksa. Hakkaa päälle. Hakkaa päälle pohjan poika. Niin ne hakkapeliitat sanoo. Back in the days. Hei, Bruno. Come on, Bruno. Jump. Yeah. Oh, sim, lutador. Come on, Bruno. Vamos. Vamos.
Naukon saadu, naukon. Vaamo, vaamo. Ja siis taas. Vamo, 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 vamo! Porta, porta. Vamo, vamo! Puta! Come on, come on, come on! Come on, come on, come on! Come on, come on! Come on, come on! Come Bom. Krampa vissi. Krampi? Krampi. Siin. Ah. Taas tuli se eka tärähdys, mä sit, ai vittu aaroilla, mutta sit eka tälli ohi, niin ei mitään, toi viimeinen oli vähän, mä taisin kääntää pään tai jotain. Joo. Koska mä olin sun, joo, ja sä olit siis mun edessä ja sun sun ihan tänne taakke. Niinku tosi takaraivo osu. Huomasin ihan oikein, niin kuin, että nyt tärähti niin kuin kolme kertaa lujempaa. Ei kun siis se on varmaan mun vika, mä varmaan käänsin tälleen. Virhe. Ei saisi kääntää päätä vastaan. Joo. Mä luulen, mä jotenkin tein tälle ja tai tuli jotenkin näin, se varmaan näkyy se video. Joo. Mutta tässä hyvin sä jaksoit kyllä painaa. No joo, ja mä oon tehnyt aamulenkiä, mä toin selkärin jälkeen. Niin ihan vittu hyvin, ei mulla olisi syksynyt kunto. Vähän no näin, siis mua pisti maksaan koko toi pistari aika. Siis ihan niinku pisti vaan, niinku, ihan kun mä olis lyöty sinne koko ajan. Joo. Alkaa vähän. Ja mun pohkeet kramppas, niin sä takakäsissä. Aina mä löin pohjan kramppas puolen sekunnin ajasta. Sä lyöt nopeampaa, sun iskui, mä en kerkeä blokkaa. Lun on lyö vähän lujempaa, mut mä pysyn vauhissa mukana, pystyn näkee kaiken.
Quantos minutos? 6 roundis. Joo, 30 minuuttia. 6 roundi, eiks niin? Joo, aika lailla. 30 minuuttia tota... Treenit tehty aamulenkki, salijumppa ja toi boksingi, nyt aika väsynyt, tehtiin tosi tiivisti vielä töitä toimistolla. Ja tota, ei tullut hevosen kengittäjä feidessä, nyt tulee perjantaina. Perusbrasilia, mä teen tuon huomenna, toi ihan ärsyttävintä juttuja, että aikataulut ei ikinä pidetä niin ok täällä. Suomessa toi ikinä pelas, jos sä sovit jonkun jutun, että 9 pitää olla, niin se on 9, eikä vittu ensi maanantaina, että se 8. Niin kuin, niin, mutta tää on asia, jonka kanssa pitää täällä elää, ja sit voi itekin varmaan luus mulle, vaan se on aina vittu, mä en jaksin tänään hoitaa tätä tämmöstä juttujen kanssa, mutta tuon on maassa maan tavoin asioita. Tänään ei tuu iltasatua, koska mä olin vitun väsynyt, mä en keksi, mulle ei liiku mitään, niin aivos olui päässä, niin tota... Olkaa kiltisti, olkaa asiallisesti, olkaa ystävällisiä toisillenne ja nauttikaa tästä elämästä. Ensi jakso on moro.